What's up guys? Aita päiväkirja tässä taas, terve, mitä kuuluu? Meikä on päässyt takaisin huudelle, niin ajattelin tehdä vähän videoa. Tällei tota, onkin tämmösen uuden Logitech HD. Ei kun ei mitään, joku Logitech HD 720p. Ei se oo sen, tiedän ettei se oo sen tota. Anyway, bla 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 bla. Kuitenkin Logitechin tota uusi webbikamera, ajattelin sitä vähän testata. Mitä teille kuuluu? Mulle kuuluu oikein hyvä, tota niin kuin sanoin, päässyt takaisin mestoille ja nyt on taas ihana tää naamari tota, takaisin suojaamassa mun naamaa, mutta sitten taas järjestelmä puhua, koska mun tällaista ja sitten, että kuulen mua, niin ei se ole mikään ihmekään, sen takia mun tää pitää koko ajan tätä peukaloa täällä alla, että mun ääni kuuluu, mutta tota, ei mitään, mulle kuuluu ihan hyvää. Sain justiin tietää, että sain uuden työpaikan, joka alkaa ensi kuussa. Ja tosi jees, ei siinä midistä. Tota, mitä teille kuuluu, miten teillä on mennyt uudet vuodet? Mulla meni aika railakkaan rauhallisesti, sanotaanko näin. A.k.a. tuli aika paljon nörättyä ja chillattua ja chillattua silleen potenssiin 25,74 tai 4,20. Ja miten sä haluut vaan se tulkita, mutta tota, it's all good man, it's all good. Halusin vaan tehdä tällaisen pikaisen videon, vähän testata tätä Logitechin video nauhoitusmateriaali höskää, tota niin. Mä oon vähän miettinyt, että mä aloitan varmaan Twitchistä tietynlaisen striimaamisen, mutta mä oikein tiedän mitä pelejä vielä, tai mitä mä striimaisin, onko se sitten gaming talk shows vai onko se joku tietty peli, mutta tota, pitää vähän fundeeraa sitä. Jos jotain idiksiä, niin heittäkää. Ei mitään, hei. Aitopäiväkirja kiittää ja kuittaa. Ja nähdään seuraavassa videossa. Peace out.